Iltaa. No, tässä on minun haalari koko ajan. Tässä on tämän näköiset. Näitä minä pidän aina sitten illallinen. Menen nukkumaan ja nämä minä laitan aina vielä uomalla. Tuon näköiset. Ne on semmosia. Kyllä! Ja tiellähän on kissa. Tässä on lumikissa. Ja tiellä on Rampo. Tehdäänkö se Rampo? Pikkuisen pitää kehrätä. Pikkuisen pitää Rampon kehrätä. Siellä on kissat ja kohta pitäisi laittaa saana tuossa lämpiämmä ja saana tulille ja lähtee saan. Ehkä sinä sen kummas. Tänne ei ole kalassa tullut käätyä. Tai itse asiassa tuossa ihan sillä lailla kävin kalassa, että tai en käänyt kalassa, mutta tuossa niinku tupakalla käyvässä, niin nakkasin. Koetin tuossa sitä sitä minun omaa tekemätä. Nokkaeläin ui sinne. Hei! Nokkaeläin spintuppe, niin siihen otti. Siihen tarvitsi haaki tuosta rannasta. Että tai ei sen kummosemmin oo tullut nyt. Katso huomenna. Tänne on nyt on vähän ruvennut kato tyyntymiä, mutta on ollut muuten aika myräkkätä. Myräkkätä tuo ilin. Vaatte, että noita on just tullut järjesteltyä noita. Hiljaa nyt! Nyt loppuu tämmöset höpöttelit. Niin tullut järjesteltyä noita vaavavuotteita. Palaamis. Kuoppeihin. Pikkuhiljohan niitä pitää noita järjestelemään, että se on kuitenkin niin, nyt on lokakuuta, kun se nyt on lokakuu. Niin marraskuussa syntyy, niin ei mene pitkään. Niin tähän otti tosi hiljaa. Tähän nokkailaa uistin. Siihen tärppäs pikku hauki. No se on siellä kalastusvideon jaksossa seuraavassa sitten. Se homma ja näin nikäästi. Siellähän on tosiaan nyt niin Bradwurstini niin ensimmäisen haasteen tehnyt. Tänne on videota tullut. Se on ottanut nyt se logon sen YouTube-tatuoinnin ja 200 tilloja sillä on nyt täynnä, niin sitten 500 se ottaa sen pottukoiran lukoon, eikä se ota sitä uutta, vaan se ottaa sen, jos jotkut muistaa sen ensimmäisen, legendaarisen vanhan lukoon. Sen ottaa. Sen pottukoirilla se viitta. Sen se napsattaa 500. Ja 1000 tilloja sitten tosiaan, niin se ottaa sen Niilon muotokuvan ja 5000 tillojasta, jos se niin paljon joskus saa, niin se ottaa sen Niilon kaveri, sen VT, niin vierailleva tähti, niin 5000 se ottaa sen muotokuva. Se on jo. En kyllä itse ottais kenenkään. Itse en kyllä siihen ruppeista sitä ottaisin kenenkään tuota nuoman kuvia. Itteni tatuoi, että sinällä ihan kyllä hyvä haaste. Eikä tässä. Syksy on tullut, lehdet on karisseet puusta. Ja minä tuossa lopussa, niin eihän tuossa kun hurratta, niin
ruohonleikkurilla silipus nämä lähet, niin on, sit se ne on silloin haravoit. Huokko sitä pikkusen haravoja tuseja. Isompia pois. Ja näin nikkästi. Siellä juosta rallia ja siellä on villi menoa melkein aina. Hei! Perkelee! Elää revikkulle sitä sahvoa. Tämä onko se tota... Hei! Anna olla sen tahvon korvan, perkelee! Niin tota... No, hei! Anna sen tahvon korvan. Tahvo reppi korvasta. Hei! Nyt! Mä en usko mitään kuule. Ei sitä tahvoa korvasta purra. Ei sulla toisia korvasta purra. Joo, tämmösiä nämä on vähän. Nyt kävi viemässä tahvolta tuon tahvon suusta otti lelun nyt. Tai mikään roska liekki. Nyt se rupeaa sitten tahvosta hännästä. Hei! Ei tule mitään nyt. Sinä et toisia koiria kiussa. On se kyllä semmonen vöhökki tuo tansandokki, että ei niinku... Bruno se ei tota... Bruno se aina koettaa korvasta, mutta Bruno osaa antaa sille vähän takaisin. Tahva on vähän tuommoinen, että se alistuu tälle. Tanskan tukeli se reppistä aina korvasta ja hännästä. Joutuu jatkuvaan komentamaan. En tiedä, mitä tuon kanssa keksi. Toinen asia, että mitä sen kanssa keksi, kun... Minkä helvetin pis tuon virtejän niitten tuohon ovella, että kun... Se hyppii tuota lasia vasten. Tämä kun alkaa olla nyt jo 40 kiloinen koira, saattaa olla enemmän, niin siihen ei paljon painoa tarvii lisse, että kun se tuohon sitten hyppii vaasta, niin hajoaa koko pituu ikkuna. Että en tiedä mitä keksi, että... Kyllähän se silloin sitä pois tullut kun komentaa, mutta se on sitten myöhäistä, kun se tiellä tullut ja hyppee tuohon, niin ei sitä silloin kerkiä komentamaan. Kyllä, semmosia elukoita. Mutta lopetellaan näihin kuviin ja tunnelmiin ja käykkehän ihmettelemässä Bradfordin tatuointeja siinä. Hei hei!